On, 2 valoa on päällä. Ja pyöräytäänkö mä sitten tämän mikrofonin mulle, kun alkaa mun vuoro? Joo, ja mä voin siinä, kun mä annan sulle. Joo, varresta pitää. Niin. No, tää pitää tehdä siinä. Toinen. Kolmaskin. Kreikka, raivosta rahaa. Alkuvuonna 2009 eräät uhkarahastot, kuten Soros ja Paulson, alkoivat ostaa vakuutusta sen varalta, että Kreikka laiminlöisi velkansa. He eivät itse olleet minään saamamiehinä kreikkalaisilta. Sofistikoituneessa rahapelissä voi ostaa pelkkää vakuutusta. Se olisi kuin hankkisi useita palovakuutuksia ja sitä paitsi naapurin taloon. Ja sitten toivoisi tietysti tulipaloa tai ryhtyisi itse pyromaaniksi. Ja sehän herroilla olikin mielessä Ateenan osalta. Soros ja Paulson ajattelivat katalasti ja taktikoivat terävästi. Ymmärsivät syvällisesti, kuinka Kreikkaa kenties voisi horjuttaa muutaman kuukauden ajan ja kupata sieltä miljardeja valtion kipristellessä pankkimiehen liivin taskussa. Ei tarvita Kreikan konkurssia, ei sitä EU päästäisikään tapahtumaan. Ei tarvita kuin epäuskon kylvyä ja pönttöpäiden sormen heristyksiä. Vastuuntuntoiset velkojat alkavat karttaa Kreikan lainapapereita, alkavat maksaa isompaa vakuutusta jo myöntämiensä velkojen suojaksi. Tämä on hedge-strategiaa. Maaliskuun puolivälissä 2010 tiedetään kaappauksen onnistuneen miljardimittaisesti. Epäluulon siemeniä siroteltiin. Sosialistit nousevat valtaan, palkat nousisivat, eläkkeet ylimitattaisiin, kuluttajaverojen sijasta verotähtäimeen etsittäisiin rikkaita. Huvijahdet verolle. Alettiin kerätä Kreikan tilastovääristelyjä, EU-tukihuijauksia. Goldman Sachs vilautti peitelainaoperaatioitaan aikojen takaa. Paljastajan seksipuoleksi osoittautui Leidius, kreikkalaiskaunotar Lontoosta nimeltäänkin viettelevä Antigone Loudiadis. Soros ja Paulson olivat antaneet finanssiylhäisölle vainun ja koko MBA-ylimystö läksi määkien laiduntamaan Kreikan korkokasvusta. Soros ja Paulson möivät nyt halvalla ostamiaan vakuutuksia, CDS:iä kovaan hintaan ja pajatso kilisi heidän kuppeihinsa. Ratkaisevaa roolia esittivät tällä kertaa nämä CDS-välineet. Ne ovat nurinniskoin käännettyjä oikeiden velkakirjojen johdannaisia. Niitä on tuhottomasti enemmän kuin reaalisia velkakirjoja. Kukin osapuoli edelleen vakuuttaa itsensä toisilla. Yhden CDS:n riski on suojattu toisella. Se on kuin käärme söisi häntäänsä. Joskus eräät näkevät etuajassa ja asemoituvat sopimusristeykseen, mihin kohtaan raha sataa. Tämä Paulson hakeutui rahaa kaatavan myrskypirven alle Amerikan subprime-mylläkässä. Ja Kreikan osalta hän osasi ansoittaa ja miinoittaa muiden polut. EU-talousdogmien puhujat. Ja ylivelkaantumista päivittelevä media panivat Kreikan notkumaan kuten pitikin. Täyspotin varmistaa tietysti katujen vastarinta ja niskottelu. Verestä punertava syntagma-aukio Ateenassa tarkoittaa miljardiyötä oikein ja ajoissa asemoidulle uhkarahastoille. Vai mitä, pääministeri Georg Papandreou 9.3.2010 Brookings Institute New Yorkissa tästä sanoikaan? Jotkut hakevat epäonneamme. Kansan valitsema hallitus irrotetaan hapesta. Säätelemättömillä markkinoilla keskittävä mahtailuagentti ajaa etuiluasiansa yli kansanhallituksen. Rahan kiertoa pumppaavan sydämensä päällä globaali toimeentulosysteemimme
elättää rintaansa imeytyvää uhmaajaa, kuin kauhun nyrkkiä, joka iskuun lähtiessään kaataa yhteisen hyvinvoinnin. Ennen demokratian syntyä Kreikan kaupunkeja puristivat kourissaan rikkaat ja raivopäiset oligarkit, vahvojen sukuklaanien liittoutumat. Ennen demokratian sarastusta Ateena muistutti nykyisten finanssimahtien ottelutannerta. Voimalliset rahalaitosjätit apureineen dominoivat tämän päivän globaalia markkinaa. Perustajafilosofi Platon kertoo, mitä laatua ja makua oli elämän kulku, jota vähälukuinen eliitti kontrolloi omien etuilukäytäntöjensä pohjalta. Ja lainaus Platonilta. Oikeudenmukainen tahi hyvä ei ole mitään muuta kuin minkä väkevä käsivartisten omaseurainen ryhmä eduksensa julistaa ja sosiaaliseksi todellisuudeksi pakottaa. Kuten sanoin, kaikki eivät halua menestystämme. He eivät vain lyö vetoa perikadostamme, vaan turmiollisilla huhupuheilla ja mädättävillä instrumenteilla, CDSillä, tienaavat joka päivä tuskistamme ja työnteon paikkojemme haihtumisesta. Tulimme talutetuiksi markkinakatekismuksemme loitsuja hokien liian kauas, pimeään. Markkina on rajattava tehtäväänsä ja palautettava kunniaansa. Partheonilta olet luonut katseesi yli Ateenan. Olet nähnyt vanhan torin. Se on agora. Se merkitsi antiikissa kahta ja se on vasta taas kahta merkitsevä. Agora oli markkinapaikka. Ja julkisen puheen, huomion, väitteen paikka oli agora. Tulevaisuudesta puhuttiin agoralla, politikoitiin, ja kohta oli tulevaisuus. Oli kulttuurin hehkukausi. Sitten putosi nyrkki. Aleksanteri Suuren armeijat. Markkinapaikan asiat ovat politiikan asioita, kansalaisten asioita. Markkinoilla vaihto ja välineet arvioidaan asianomistajien toimesta. Manipulatiiviset, väkivahvat nurkkaajat, sorttaajat tai kiristäjät suljettakoot torilta keskinäishyvän luomisen ja vaihtamisen markkinoilta. Ja mitä on olla kreikkalainen? Mitä on olla demokraatti? Mistä tulee oikeus toisellekin? Sokrates lausuu, olla kreikkalainen on olla osallinen kreikkalaiseen sivistykseen. Perustajaisät Yhdysvalloissa, vallankumouksen tribuunit Ranskassa, kansankokous Perikleen Ateenassa tarkoittivat täyttä totta. Kansalaiset markkinoilla ja vaaleissa valitsevat yhteisen tulevaisuuden. Tämän tahdon ylikäyvät globaalit mahdit on taas pantava paikoilleen. Se on G20 tehtävä. Sydämiä koskettava retoriikka olisi noloa ilman todellistumista elämässä. Kreikan ahdinko ei ole vain Kreikan. Globaali hallinta kysyy syvällistä muutosta ja vaarinottoa. Historian kulussa olemme tulleet käännekohteeseen, jona erilaiset kansat, ajatustavat ja ideaalit kohtaavat samalla agoralla. Ei ole banaalia, vaan toivon ja aavistamattomien runsauksien kirkasta ja konkreettista esillepanoa, puhua agorasta internettinä. Vaikkapa Amerikan yliopistojen valokiiloista, syvimmissä terrorismin ja kanssaihmisten sorron siiloissa. Ihmisäly, moraali ja kauneus ja luova elämä tulee vapauttaa hehkuunsa. Sinä luit paljon paremmin. Hyvä. Hyvä kun luit. Ääni käyttää ja joo. poikakuvia. Joo. Epäilen kyllä. Ja minähän pääsin siitä, että mun kohdallahan lukee Papandreou, niin munhan ei tarvinnut enää katsellakaan tuonne kameraan. Mä ensin rupesin katselemaan. Muthan peittää onneksi enemmän. Mut mähän on siinä statistina sun kylissä, kun sä luit. Meitä on silloin kaksi. Pikkusen. Siinä tietysti, jos se näkee siinä voi miksi? Joo. Se mä en katso sitä suoraan päittämällä, mitä vaan periaatteessa. Joo. No me palattiin sekä antiikin juurille. Mutta älä sano yhtään, jos mulla jää täysin käyttämättä. Jos otetaan niitä Papandreou ja Kreikan ja ääni muutaman. Voitte me katsoa tästä. Joo, katos. Joo. Kyllä tänne löytyy